Siivikon sisu tässä, terve. Ostin tuossa parisen vuotta sitten 7 akkukonetta käsittävän hikokisetin. Olen siihen sitten ostanut vielä pari konetta lisää. Tämä on käytön ohessa kuvattu Hikokin akkukonesetin esittelyvideo. Tämmönen rakennuspiireissä rosvosahanakin tunnettu puukkosaha, erittäin monikäyttöinen ja pätevä vehe remonttihommissa. Melkeinpä mitä tahansa sahaamalla purettavissa olevaa materiaalia purkaessa. Teriähän tähän löytyy sitten ja niitä saa kyllä ollakin ihan laajasta laittaan, puuta, metallia, bimetallia. Eri pituisille kitterille on erilaiset käyttötarkoitukset ja kohteet. Mutta tämmöinenkin terä löytyy pehmeille materiaaleille. Pitäisi soveltua muun muassa villanleikkuuseen. Tämä akkupuukkosahahan on ihan ehdoton peli semmosessa tilanteessa, missä joutuu metallia sahailemaan tai leikkaamaan ja on kipunoinnin vaara. Tässäkään en suurin surmikkaan rupia rälläkällä kokeilemaan tämän pultin kannan katkaisemista, koska tuolla allahan on oikein hyvät sytöt kutterinpurun muodossa. Akkukonesetin mukana tuli tämmöinen pulttikone. Rakennuksilla hyvin paljon käytetään pulttikonetta betoniin pulttaamisessa. Tämä on ehkä vähän köykäinen peli semmoiseen hommaan, mutta kotitarve nikkarointiin oikein pätevä ja hyvä peli. Varsinkin noita täkkipulttia pyörittäessä, niin ihan käyttökelpoinen kampe. Ja tätä on käyttänyt auton renkaan vaihon yhteydessä pyörän pulttien kirimiseen ja avaamiseen. Ihan omasta mielestäni riittävän tehokas siihenkin tarkoitukseen. Mulla on tähän lisäksi sitten tämmönen adapteri, johon käy sitten nämä tavan kannalla olevat hylsyt ja ruuvikädet. Monipuolistaa vielä käyttötarkoitusta entisestään. Ja mitäpä se akkukonesetti olisi ilman ruuvaria. Hyvään ruuvariin kannattaa vähän panostaa, jos sitä käyttöä on vähänkään enemmän kuin säännöllisen epäsäännöllisesti. Teho ja akkukapasiteetti on semmoiset asiat, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Mutta myöskin semmoinen kepeys ja ergonomia, että se kone on hyvän ja kätteenkäypä se oloinen.
Näitä koneitahan nähtiin tuossa katolla työskennellessä. Porakone ja tuo kuviosaha tuli setissä mukana. Runkonaulaimen on ostanut erikseen. Tämähän on oikein näppärä apulainen noissa timpurihommissakin. Tämä kuviosaha lauankatkaisussa oikein mukava, käyttökelpoinen. Ja keponen ja kätevä kuljetella siinä mukana. Ainoa mikä tässä voisi olla vielä lisänä, se ripustusraksi, mistä voisi sitten aina laittaa lenkkiin ja se siinä kulkisi matkassa. Tähän porakoneeseen en ole ollut ihan 100-prosenttisen tyytyväinen. Tämä kone on itse asiassa takkuuseen tullut vaihtokone, ihan uusi vaihtokone. Ensimmäisen kanssa kävi sillä keinon, että melko pian käyttöön oton jälkeen, olisiko muutaman kuukauden kuluessa, se käytännössä lopetti toimintansa. Eli liipasinta painaessa niin tapahtui vaan semmoinen pieni inahus. Vein sen takkuuseen, takkuuhuoltoon. Se tuli sieltä takaisin semmoisella saatteella, että elektroniikkaa vaihdettu. Se oli itse asiassa vielä huonompi sitten sieltä takkuuhuollosta tullessaan ja vein sen sitten tietenkin takaisin huoltoon. Ja sieltä sitten jonkun ajan kuluttua tuli uudessa tehaspaketissa uusi kone tilalle. Tämä tuli tilalle. Mutta tässäkin on semmoinen pieni, mutta kiusallinen vika. Tuo moottorijarru ei aina toimi ihan niin kuin pitää. Niin kuin kuuluu, niin tämä moottorijarru toimia niin, että se hiastaa tuon istukan seisattamista, mutta välillä se pysähtyy tuo istukka niin kuin seinään. Ja silloin siinä tahtoo olla se ilmiö, että tämä istukka löysää. Ja paikalla oleva terä, työkalu sitten tipahtaa. Ja se on aina vähän katseltava ensinnäkin tämä istukan tiukkuus, että se tulee kunnolla kiinni. Ja välillä tarkisteltava aina sitten tuolla käytön aikana, että istukka on kiinni. Muuten kyllä kaikin puolin hyvin jämerä, jäsäkkä kone. Tehoa ja vääntöä, voimaa riittää kyllä ihan yllin kyllin minun tarpeisiin. Että tämmöisen paineilmanletkuttoman runkonaulaimen hankintaa miettiessä eteen tuli K-raudan tarjous Paslodi-merkkisestä kaasutoimisesta impulssinaulaimesta. Ja hintapolitiikkakin vaikutti ihan houkuttelevalta. Kysäsin siitä sitten yhdeltä tutulta kirvesmiesyrittäjältä, että niin minkälaisia kokemuksia heillä mahtaisi olla kyseisestä naulaimesta. Ja vastaus kuului siihen suuntaan, että niissä on heillä ollut niin paljon häiriöitä ja huollon tarvetta, että sitä myötä se käytön ilo ja käytettävyys on niistä kyllä mennyt ja hävinnyt pois. Ja sitä vastoin sanoin sitten näistä akkurunkonaulaimista, että heidän kokemus on niistä kyllä pelkästään positiivinen, että ovat käyttövarmoja ja helppoja ja mukavia käyttää. Talviolosuhteissa käyttöhän sen vasta varsinaisesti osoittaa näiden akkukoneiden kanssa, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Mikä on ammattikone ja mikä lelu. Hikokin akkurunkonaulainta en ole vielä päässyt talviolosuhteessa kokeilemaan, että en tiedä siltä pohjalta sitten sanoa, että toimiiko talvella vai hyytyykö. Mutta ainakin näin kesäolosuhteissa työskennellessä niin on ollut kyllä tosi
varmatoiminen ja hyvä ja laadukkaan oloinen kone. Akku riittää omasta mielestäni oikein hyvin. Ei tarvitse olla myötäänsä lattailemassa. Ei ole ollut häiriöitä. Ja ihan tuo on tuossa kattoo hommaa tehdessä iskenyt iloisesti 90 naulaa tuonne ruutikuivaan vanhaan mäntylankkuun, niin kuin ei mitään. Paino ei ole tämän koneen valttikortti. Tämä akun kanssa painaa 4,8 kiloa. Ja jos ajatellaan, että tämä on periaatteessa niin kuin yhdenkään kone, niin se on aika paljon päivän mittaan kanniskella ja tehdä vielä töitäkin semmoisen käsipainon kanssa. Jos nyt vertailun vuoksi katsotaan tämä CS362 Vessi, niin tämä painaa tankit täynnä, laippa ja terä paikallaan, niin ihan pikkusen vähemmän kuin tuo Hikokin runkonaulaan, ja tätä kuitenkin käytellään pääosin kahdella kädellä. Sen jälkeen, kun tämä Hikokin akkurälläkkä tuli siinä setin matkassa, niin kyllä noiden roikkakoneiden käyttö on jäänyt todella vähälle. Aina on jotakin pientä hiomista, katkaisua. Tämä on todella mukava ottaa hyllystä, käydä tekemässä se hommansa ja viedä takaisin hyllyyn. On erittäin mukava käyttää ja ihan yllättävän tehokas. Peltihommissa paljon pitkiä, suoria leikkoja tekevälle tämmönen nakertaja on varmasti hintansa väärti. Mutta ehkä yhden oma kotitalon tarpeisiin hyvät ja laadukkaat peltisakset ajaa ihan saman asian. Tämä akkukonesetissä mukana tullut käsisirkkeli on oikein pätevä peli esimerkiksi rakennushommissa raakalankun katkaisuun. Olen tuolla käsisirkkelillä leikannut myöskin kaikki tähän astiakaappiin tarvittavat osat.